No niin, ystävät, olemme päässeet hyvään alkuun ja tästä on hyvä jatkaa. Nämä meidän tilaisuudet ovat nykyajan tilaisuuksia ja virtauksia verrattuna vähän tavallisuudesta poikkeavia. Nimittäin usein kun olemme Leo Mellerin ja tiimin kanssa liikkeellä nyt viime aikoina, niin, niin meillä ei ole mitään laulua eikä soittoa eikä musiikkia. Niin kuin olette tottuneet, että monissa tilaisuuksissa. Saattaa tuntikin nyrjähtää siinä alussa ja, ja hän lauleskelee ja soitelee ja, ja sitten saattaa tulla semmoinen lyhyt puhe. Mutta meillä se on oikeastaan niin, että joskus on ollut musiikkia mukana ja laulua mukana, mutta ihmiset ovat sitten kaivanneet kuitenkin sitä Jumalan sanaa, profetaalista julistusta aikamme ilmiöistä. Ja ei me ole sitten Leon kanssa sillalla duettoja laulettu tässä. Ihan olemme niin kuin kuulijakuntaakin ajatelleet sen suhteen, vaan ihan alusta lähtien olemme julistaneet Jumalan sanaa. Ja niin tänäkin iltana tässä ensin vähän aloittelen tätä Jumalan sanan julistusta ja työn joitakin ajatuksia esiin ja eteen tässä teille tiettäväksi. Ja sitten Leo Meller, kun, kun aika on sopiva, nousee tänne ja jatkaa siitä eteenpäin ja me aika lailla luotamme siihen, että haistellaan vähän tätä ilmoa ja henkeä ja tilannetta, että miten Jumala haluaa johdattaa näitä tilaisuuksia. Olemmehan siis tärkeiden asioiden kanssa liikkeelle ja tekemisissä. Todella tärkeiden asioiden kanssa. Ja herää tietysti monilla sellainen kysymys ja ajatus, kun tämä maailma on muuttunut, tämä ei ole samanlainen kuin tämä oli vuosi sitten tai viisi vuotta tai kymmenen vuotta sitten, niin onko Jumalalla mitään sanottavaa juuri tähän aikaan? Onko Jumala huomannut että maailma on muuttunut? Se ei ole samanlainen kuin se oli vaikka 2 30 vuotta sitten. Ystävät, kyllä Jumala kulkee aina niin kuin ajan tuntemisen huipulla kärjessä keuloilla. Ei Jumala ole joku semmoinen vanha vossi, joka ihmettelee, että katohan ihmisiä, puhelimenkin ovat keksineet ja soittelevat siellä toinen toisilleensa. Ystävät, ei. Ei tekniikan kärjessä kulkenut aikoinaan Nokian miehet tai saksalaiset tai japanilaiset tai kiinalaiset tai amerikkalaiset. Tekniikan kärjessä kulkee aina elävä Jumala. Kaiken tiedon ja kaiken viisauden hallitsija. Ja hän aivan kuin valjastaa nykyajan tekniikat ja mahdollisuudet evankelimin käyttöön ja evankelimin eteenpäin viemiseksi. Sanoma on sama, mutta menetelmät ja maailma muuttuu. Kun maailman kuulu evankelista Reinhard Ponkke tuli ensimmäisen kerran Suomeen vuonna 1983, hän tuli Helsingin jäähalliin. Ja samaan aikaan Etelä-Afrikassa oli poliittisesti hyvin tiukka tilanne. Ja kun jäähallissa tilaisuus päättyi, niin välittömästi tilaisuuden jälkeen Renha Ponkke siirtyi kahvioon, jossa MTV Kolmosen kymppiuutiset ykkösuutisena haastattelivat häntä. Tehän kaikki muistatte siis vuoden 1983, eihän siitä kuin 25 vuotta ja risat. Ja toimittaja tekee hänelle kysymyksen. Evankelista Ponkke, minkä tähden te olette tulleet Suomeen? Niin hän vastasi, Minulla on yli viisi miljoonaa syytä tulla Suomeen. Ja hän viittasi silloin suomalaiseen väkilukuun. Jokainen suomalainen tarvitsee evankeliumia. Nyt joku saattaa kysellä meiltä, että minkä tähden te olette tulleet tänne itärajalle. Meillä on 1340 kilometriä syytä tulla itärajalle. Niin pitkä on itäraja. Ja toisaalta meillä on 8000 syytä tulla nurmekseen. Eikös teitä ole kahdeksan tuhatta? Taisi olla Wikipedian mukaan viittä vajaa kahdeksan teidän väkilukunne. Mutta noin kahdeksan syytä tulla nurmekseen kertomaan sanomaa Jeesuksesta Kristuksesta teille, läsnä oleville ihmisille ja sitten nykyään välineiden kautta levittää sanomaa aina laajemminkin. Jokainen ihminen on arvokas Jumalalle. Joka kerran, kun lähdemme liikkeelle, Aina on satoja, satoja tuhansia syitä lähteä liikkeelle uudelleen ja uudelleen kertomaan sanomaa Jeesuksesta Kristuksesta. Suomi rukoilee. Meillä on sellainen ohjelma sarja tuolla joka arkipäivä radio Patmoksessa, nettiradiona, joka ainut päivä Suomi rukoilee kello 12-13 suorina lähetyksenä. Onko teistä muuten Kuinka moni kuulut Suomi rukoilee-ohjelmaa aina joskus? No onhan täällä, voi hyvänen aika, kymmeniä ja kymmeniä ihmisiä. Te olette varmasti huomanneet, että tuossa Suomi rukoilee-ohjelmissa me luemme lähes joka kerta tuon Paavalin opetuksen ja kehoituksen nuorelle Timoteukselle, joka on kirjoitettuna Paavalin ensimmäinen kirja Timoteukselle, luku kaksi, minä kehoitan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia, kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuningasten ja kaiken esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikessa jumalisuudessa ja kunniallisuudessa, sillä se on hyvää ja otollista Jumalalle, meidän vapahtajallemme, joka tahtoi, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Meillä Suomi rukoilee ohjelmissa on kolme pääkohtaa, joiden puolesta haluamme rukoilla joka ainut kerta ja sitten muita ajankohtaisia rukousaiheita. Yksi on Suomen hengellinen tila, hengellisen herätyksen kaipaus ja unelma, joka on, kiitos Jumalalle, syttynyt tuhansien ja tuhansien suomalaisten sydämeen ja sisimpään. Rukous, että Jumala vuodattaisi henkeänsä vielä väkevämmin ja voimallisemmin kansakuntamme ylle. Toinen asia, minkä puolesta rukoillaan vedoten tähän raamatun kohtaan, jonka luin, on Suomen päättäjät. Alkaen presidentistä, pääministeristä, hallituksesta, kansanedustajista, koko eduskuntalaitoksesta, johtavista, päättävistä virkamiestä ja niin edelleen. Me uskomme siihen, että rukouksien vaikutuksesta maamme johtajat, voivat yhä enemmän ja enemmän tehdä Jumalan tahdon ja suunnitelman mukaisia päätöksiä ja ratkaisuja. Ja tätä totisesti Suomi tarvitsee tänä aikana. Niin helposti ollaan luisumassa pois ikiaikaisista kristillisistä perusarvoista, jonka varaan Suomenkin historia ja menneisyys on hyvin pitkälle rakennettu. Me rukoillaan viisautta meidän maamme päättäjille. Ja aina kun itsekin tällaisena pikkupolitiikkona Helsingin kaupungin valtuutettuna ja sotelautakunnan jäsenenä liikuskelen eri puolella, niin olen jo ottanut selvää, missä on teidän kaupungin talo ja missä istuu teidän kaupungin valtuusto ja pyytänyt Jumala siunaa tämän kaupungin johtaja. Siunaa sen päättäjiä, että täällä tehtäisiin Jumalan tahdon ja mielenmukaisia päätöksiä yhä uudelleen ja uudelleen. Ja se on myöskin valtava haaste, mahdollisuus ja meidän kristittyjen tehtävä muistaa päättäjiä Esirukouksiin. Kolmas asia, mikä tulee usein esiin, on Suomen rajat. Jostakin syystä tämä itäraja on kaikista kiinnostavin. No, te voitte tehdä omat päätöksenne, miksi ihmisiä kiinnostaa enemmän itärajaa, Miksi ei kukaan puhu Suomen ja Ruotsin välisestä rajasta. Mutta itäraja, se herättää aina suurta mielenkiintoa. Se herättää kysymyksiä, se herättää. Joskus vähän sellaisia epäilyksiä ja arvailuja. Ja kun me rukoilemme Suomi rukoilee ohjelmassamme itärajan puolesta, Jumalan varjelusta, Herran suojelusta, enkeleitä rajoille, että Jumala saisi henkensä kautta vaikuttaa näissä asioissa. Ja rukoilemme, että Jumalan tahto saisi tapahtua molemmin puolin itärajaa. Niin meille tulee jonkin verran palautetta, joku kirjoittaa, että kiitos, kun rukoilette meidän puolestamme. Meidän talostamme on rajalle matkaa viisi kilometriä. Tuntuu turvalliselta, kun jossain siellä etelässäkin ja radion ääressä sadat rukoilijat, jotka joka päivä ovat kanssamme rukoilemassa, muistavat itärajaa, siellä olevia kaupunkeja, kuntia, paikkakuntia ja henkilöitä, jotka asuvat siellä rajan tuntumassa. Neuvostoliitossa ja aikoinaan ja Venäjällä on tapahtunut paljon asioita. Joista me tiedämme jotakin, mutta siellä on tapahtunut myöskin asioita, joista meillä välttämättä ei ole mitään tietoa. Merkittäviä asioita. Näkäs näkymättömissä Jumalan maailmoissa tapahtuu asioita, joissa, joiden ratkaisujen ja päätöksien perusteella ratkaistaan kansakuntien, kansojen ja ihmisten elämänvaiheet ja tulevaisuuksia. Näkymätön maailma, Jumalan näkymätön maailma, on aivan yhtä todellinen kuin tämä maailma, missä me elämme. Ja näin tapaamme ja näemme toinen toisiamme. Valkeuden ja pimeyden maailman välillä käydään jatkuvaa sotaa ja taistelua. Ja se sitten heijastuu ihmisten ja kansakuntien elämään täällä maan päällä. Jotain vallankumouksellista tapahtui Neuvostoliitossa toukokuun 26. päivä 1990 tuolla rajan takana. En edes usko, enkä edellytä, että kukaan teistä edes tietää, mikä päivä tämä oli. Mutta minäpä kerron teille, mikä se oli ja miten lähellä se liittyy meitä, meihin. Siis toukokuun 26. päivä 1990 tuolla rajan takana, silloin esitettiin Neuvostoliiton valtakunnan TV-verkostossa superkirja, Lasteen raamattu piirrettynä. Ja silloisen HSR-TVn slaavilaisosaston johtajapariskunta Laura ja Hannu Haukka olivat allekirjoittaneet IRTVn puolesta sopimukseen. Koko Neuvostoliiton alueella valtakunnan verkostossa esitetään raamattu piirrettynä lastenohjelman muodossa. Ensimmäisen kerran kerrottiin kansalle luomisesta, raamatun pyhistä profeetoista, Jumalasta, Jeesuksesta, opetuslapsista, ristinkuolemasta, ylösnousemuksesta. Ja tiedättekö, mitä se sai aikaan? Mitä tapahtui? Alkoi ennen näkemätön miljoonien ja miljoonien kirjeiden ryöppy paikallisiin postitoimistoihin. Ihmiset lähettivät kirjeitä ja kortteja ja pyysivät, voisimmeko mekin saada sen lasten raamatun, joka luvattiin ohjelman yhteydessä. Ja en tiedä, onko maailmassa ennen käynyt niin paljon sellaisia tilanteita, että jopa Moskovan ja Pietarin, silloin sen yliopiston professoreita lähettää pyynnön, saisinko lasten kuvaraamatun. Kyllä yleensä nämä herrat vähän niin kuin toisenlaisia kirjoja ja julkaisuja lukee. Mutta nyt se tuli niin lähelle ensimmäisen kerran. Nyt täytyy tehdä ratkaisuja, päätöksiä, mitä suhtaudun tähän, kuulen, että maailma on luotu, on olemassa Jumala ja meille on opetettu toisenlaista viestintää. Ja se sai aikaan sitä, että yhden päivän aikana Kiovan, siis Ukraina, Neuvostoliitosta kun oli kysymys, niin varmaan tiedät, että historia Ukraina kuului Neuvostoliittoon. Yhden päivän aikana tuli 25 000 kirjettä ja korttia siihen postitoimistoon. Moskovaan tuli saman päivän aikana yli 30 tuhatta kirjettä ja korttia ja pyyntöä, antakaa meille lasten kuvaraamattu. Ja nämä IRTVn yhteishenkilöt eivät oikein osanneet ajatellakaan mistään kysymys, ja olivat näistä postitoimistoista vuokranneet postilokeron. No koittakaapas laittaa postilokeroon 30 000 kirjettä ja korttia, ja nämä hermostuin jossakin tilanteessa nämä postien pitäjät ja johtajat ja sanovat, että kuulkaa, että te tarvitse mitään postilokeroa, te tarvitsette kokonaisen postitoimiston. Ja muistan sellaisiakin venäläisiä neuvostoliittolaisia kaupunkeja, jossa siellä vastaava henkilö soittaa IRRn toimihenkilöiden sinne palvelupisteeseen, että täällä on kuulkaa nyt niin paljon postia, että voisitteko tulla pakettiautolla ja hakemaan kaiken postin, mitä tänne toimistoon on tullut, ja otatte omanne pois ja tuotte meille sitten sen pikkunipun sitä postia. Siis yhden päivän aikana Jumala käynnisti tällaisen projektin Neuvostoliitossa. Ja kun vuosi oli, kuukausi oli kulunut, niin kuukauden aikana oli Moskovan postitoimistoon tullut jo yli miljoona kirjettä ja korttia. Olemme kiinnostuneita, Tästä asiasta, mikä meille televisiossa näytettiin. Ystävät, jotain merkittävää tapahtui ihmisten sydämissä. Ja kun Jumalan sana kerran nähdään tai kuullaan ja se tunkeutuu ihmisten sydämiä sisimpään ajatuksiinsa, ei se, ei se koskaan lähde sieltä pois. Se, se ei koskaan tyhjänä palaja, vaan se kantaa se hedemmän mitä varten se oli lähetetty. Ja niin tapahtui tässä Neuvostoliitonkin ensimmäisen hengellisen televisio kautta tällaisia merkillisiä aikoja. Ja evankeliumi aivan kuin tunkeutui silloisten Neuvostoliiton asukkaiden ja kotien olohuoneen kautta heidän sydämiinsä ja sisimpäänsä. Tästä asiasta on itse asiassa kirjoitettu kolme kirjaa. Vuosisadan ihme vuonna 1993, vuosisadan ihme jatkuu vuonna 2013 ja nyt vielä uusinta laajennettu painos 2016 aikamedien kustantamana ja idän elokorjuu kuvan ja sanan kustantamana vuonna 2002. Ja varmasti monet ovat laajasti tietoisia siitä, mitä Jumala teki. Jumala ja suomalaiset, tosin amerikkalaiset olivat ehkä tuon piirrossarjan tehneet, yhteistyössä saivat olla uran uurtajia ja ovien aukaisijana tuossa Neuvostoliitossa Itärajan tuntumassa. Neuvostoliitto hajosi, kiitos Herralle, ovet avautuivat ja sanoma Jeesuksesta meni vyörynä rajan yli Venäjälle, Ukrainaan, Viroon ja niin edelleen. Ja näinä aikoina myöskin minun tieni sitten ohjautui myös näille seuduille, joissa tällä hetkellä olemme. Upseeri Aimo Hottinen soitteli minulle tuonne Helsingin päin ja sanoi, että kuule, Lähdetäänkö Venäjälle julistamaan evankeliumia? Nyt ovet on auki. Ja niin minä tulin sitten tuonne Lijaksaan ja näillä alueilla jostakin rajan yli mentiin. En edes muista, mistä yli mentiin, mutta vastapuolella raja oli sellainen paikkakunta kuin Natvoitsa. Onko tuttu teille? Ai ai taas nousee kymmeniä käsiä. Ja sinne me menimme. Me julistimme evankeliumia, sinne on syntynyt seurakunta, sinne rakennettiin kirkkorakennus. Joskus olin viisi kuusikin päivää siellä ja opetin ihmisiä, miten voitetaan sieluja Jeesukselle, Kristukselle ja vahvistimme Jumalan seurakuntaa ja taas tulimme hetken päästä uudestaan ja menimme avoimista ovista sisälle. Ja kiitos Jumalalle siitä, että tekin olette menneet ja vieneet evankeliumia. Olette niin kuin osanneet tarttua kiinni Jumalan antamasta ajasta ja hetkestä. Raamattu kehoittaa roomalaiskirjeessä, että me mielemme uudistuksen kautta, emme, emme siis mukautuisi tämän ajan henkeen, vaan mielemme uudistuksen kautta osaisimme arvioida, miettiä, ajatella, mikä on aika, mikä on Jumalan tahto. Ja hyvä, että on sellaisia kristittyjä, jotka arvioivat aikaamme pyhän hengen vaikutuksesta ja ovat tietoisia siitä, mitä Jumala haluaa tehdä ja mitä hänen suunnitelmissaan on. Ja varmaan näistäkin asioista tulemme tänä iltana kuulemaan. Ja juristimme evankeliumia. Helsingin päästä me veimme sitten näitä tuhannen hengen evankeliumistelttoja tuonne Viipuriin ja Sortavalaan ja siellä sitten rajan toisella puolella liikuskeli jälleen opettamassa evankelioinnista ja pitämässä näitä tietynlaisia missioita ja tapahtumia. Ja olen miettinyt erästä asiaa, mikä on mielessäni tänäänkin soinnut. Yksi lause, jonka venäläinen mies sanoi minulle tietynlaisessa tilanteessa. Meillä oli Viipurissa evankelimistilaisuus. Teltat oli aina ääriä myöten täynnä juurisen jälkeen heti, kun Neuvostoliitto oli avautunut. Väkeä oli teltta täyssä, sitten telttakankaat oli vedetty auki ja ihmiset seisoi siellä ulkopuolella ja kurkkevat sieltä sitten teltan sisään. Ja tilaisuuden jälkeen oli esirukouspalvelua. Ihmiset tulivat pitkissä jonoissa ja heidän puolestaan rukoiltiin. Ja meiltä loppui tulkit. Kerta kaikkiaan emme ymmärtäneet, kun ihmiset tuli siihen meidän eteen, mikä heidän rukousaiheen aihe oli. Mutta luotimme siihen, että Jumala tietää. Ja muistan aina, kun eteeni tuli noin 60 venäläinen mies, vihreä puku päällä. Hän seisoi ryhdikkäästi ja näyttää kahdella sormella silmiinsä näin. No minähän heti viksunen viehenä tajusin, että kyse on silmistä. Se oli niin selvä merkki. Ja niin minä rukoilin tämän miehen puolesta, että Jumala koskettaisi tämän miehen silmiä parantavalla voimalla. Mies kumartaa kohteliaasti ja jatkaa matkaa ja rukospalvelu jatkuu. Tilaisuuden jälkeen tämä mies, minulle tultiin sitten kertomaan, meni tulkin luokse. ja kertoi tulkille, että olen tämmöinen Tyypillinen venäläinen mies, en näistä uskon asioista juurikaan mitään tiedä. Tulin tänne tilaisuuteen ja minä olen sairastanut vuosikausia sellaista kivuliasta silmäsairautta. Mulla on ollut jatkuva kipu mun silmissä ja niin oli, kun tulin tähänkin tilaisuuteen. Minun puolestani rukoiltiin ja kaikki kipu lähti pois. Ja nyt minä kysyisin teiltä, kuinka kauan tämä vaikutus kestää? Eikö ollut hyvä kysymys? se maailman keskeltä mies oli tottunut, että kun mennään lääkäriin ja lääkehoitoina saadaan lääkkeitä, niin kaikella on tietty vaikutus aikansa. Ja nythän kohtaa evankeliumin todellisuuden sama kysymys, kuinka kauan tämä vaikutus kestää. Ja tätä minä olen nyt mielessäni kysynyt. Sekä Venäjän kohdalla että täällä Suomen puolella rajaa näitä tilanteita, jossa me olemme, kuinka kauan tämä vaikutus kestää. Nimittäin täytän kuukauden kuluttua, jos Herra suoja elämme 68 vuotta. No tässä vaiheessa teidän pitäisi sanoa, että no ei kyllä uskoisi. <laughs> Joo, <Ja>, kiitos <Leha. lacht> ja, mutta ei sille mitään voi, että näinhän siinä vaan käy. Onneksi se ei tietysti välttämättä näy missään, mutta vuosiahan tulee meille kaikille. Ja olen Jumalalle kiitollinen siitä meidän monien tavoin. En ole koskaan nähnyt sotaa. En ole koskaan elänyt sodassa. Kiitos ja kunnia siitä Jumalalle. Ja rukoilen joka ainut päivä, ettei tarvitsisi koskaan nähdä sotaa tässä Suomessa. Mutta samaan aikaan sydämessäni muistan venäläisen viipurilaisen miehen kysymyksen, kuinka kauan tämä vaikutus kestää? Kuinka kauan tämä tilanne kestää Suomessa? itärajan toisella puolella. Kuinka kauan saamme elää rauhan aikoja, hyviä aikoja, julistaa vapaasti evankeliumia? Siksi me rukoilemme. Siksi me virittelemme rukousarmeijoita molemmin puolin rajaa, että Jumalan tahto ja suunnitelma saisi tapahtua tämän kansakunnan kohdalla. Seurakunnan Herra, Jeesus Kristus oli viimeistä päivää opetuslasten kanssa. Viesti oli selvä, minä lähden ja te jäätte. Opetuslapset ymmärsivät sen. Jeesus oli sanonut, että teille on hyväksi, että minä menen pois. Minä lähden, te jäätte. Toki siellä nousi varmasti monenlaisia kysymyksiä, että Herra, miksi ei lähdetä yhdessä? Ja miksi ei lähdetty yhdessä? Miksi ei lähdetty kaikki samaan aikaan, kun Jeesuskin lähti, me Jeesuksen seuraajat? Jeesus oli kertonut opetuslapsille syyn, miksi ei lähdetty yhtä aikaa, miksi Herra lähti ja hänen seuraajansa jäivät tänne ihmisten maailmaan. Vastaus oli löytynyt Jeesuksen opetuksessa jo aiemmin. Matteuksen evankeliumi viides luku, täkeessä 14. Te olette maailman valkeus, ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä eikä lampua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän isänne, joka on taivaassa. Loistakoon teidän valonne ihmisten keskellä. Tähän pimeään maailmaan oli tullut maailman kaikkeuden kirkkain valo, Jumalan poika Jeesus Kristus, poistamaan pimeyttä, tuomaan evankeliumin valoa ja kirkkautta. Ja hän kertoo omilleen, opetuslapsilleen, loistakoon teidän valonne täällä ihmisten edessä. Jos Jeesus ja hänen seuraajansa olisivat lähteneet samaan aikaan, niin tästä maailmasta olisi tullut kerralla pimeä paikka. Aivan liian pimeä paikka. Kun minä mietin tätä Jeesuksen lähtemistä ja opetuslasten tänne jäämistä, niin minulle tuli tällainen lause, ja jääköön tämä teidän mieleenne soimaan. Jeesus lähti, mutta jätti valot päälle. Kiitos Jumalalle. Jeesus lähti, mutta jätti valot päälle. Tämä on minulle niin merkittävä senkin suhteen, että kun seurakunta, joka on ollut kotiseurakunta, niin vuosikymmeniä Helsingin Saalem ja Saalemin perustaja, metsähoitaja Eino Ilmari Manninen, 60-luvun lopulla ja 70-luvun alussa, kun me nuoret olimme rukouksessa siellä tilaisuuksien jälkeen, niin Manninen oli aina silloin tällöin meidän kanssa siellä mukana. Mutta aina kun Manninen lähti pois, niin muistan hänen viimeiset sanansa oli aina, että sammuttakaa valot, ettei vaan menisi sähköä. Seurakunnan taloudenhoito pitää olla tarkka ja jemptiä. Manninen sanoi, että sammuttakaa valot. Ja me sammutettiin aina, kun lähettiin, mutta Jeesus ei sammuttanut valoja. Kiitos Herralle. Hän vätti meidät tänne ja sanoi, te olette maailman valkeus. Loistakoon teidän kauttanne tämä valkeus ja tämä valo. Ja ystävät, mitä tässä maailmassa tapahtuisi, jos kristityt otettaisiin täältä pois? Kyllä tämä olisi pimeä paikka, ja pimeäksi hän tämä joskus tulee. Täällä kerrotaan toisen tessakloonikaiskirjan luvussa kaksi, jakeet 6 ja seitsemän. Sanotaan näin. Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää niin, että vasta ajallansa ilmestyy, sillä laittomuus, laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa. Ja vain tulee tieltä poistetuksi se, joka vielä pidättää. Siis joku pidättää on olemassa maailman kaikkeudessa apostolien ja Jeesuksen ja Raamatun ilmoituksen mukaan asioita, tekijöitä, ihmisiä, jotka pidättävät jotakin. Läsnä Läsnäolollaan, tekemisellään, rukoilemisellaan jotkut asiat eivät etene. Joku pidättää asioiden etenemistä. Täällähän on mielenkiintoinen raamatun kohta täällä Mooseksen kirjassa, Mooseksen taistelusta niin tuota, vihollisia vastaan. Teidän tuttu raamatun kohta. Toinen Mooseksen kirja, 17. luku ja 11. Ja niin kauan kuin Mooses piti kätensä ylhäällä, oli Israel voitolla. Mutta kun hän antoi kätensä vaipua, olivat amalekialaiset voitolla. Siis Mooseksen kädet rukouksessa ylhäällä nostettuna, estivät vihollisen etenemistä. Mutta heti kun kädet laskeutuivat, mitä tapahtui? Vihollinen eteni ja Israel oli tappiolla. Ja kun Mooses nostaa kädet ylös, vihollinen peräytyy ja Israel on voitolla. Oletko koskaan miettinyt, mikä merkitys on sillä, että sinun kätesi näillä seuduilla, itärajan tuntumassa, on Mooseksen käsien tavoin rukouksissa kohotettu kaikki valtiasta Jumalaa kohden, pyytäen suojelusta ja varjelusta meidän rajoillemme. Oletko miettinyt, mikä vaikutus sillä on? Mikä pidättävä voima pimeyden voimien ja valtojen edessä on se, että Jumalan kansa rukoilee tässä maassa ja pyytää Jumalan tahdon ja suunnitelman etenemistä? Tai mikä vaikutus on sillä, kun rukous päättyy ja rukous loppuu miten jumalattomuus ja maailman monet asiat tulevat ja valtaavat meidän elämämme Mooseksen kädet ja rukous pidätteli esti vihollisen saapumista ja etenemistä rukouksen kädet pitää viholliset poissa idässä ja lännessä Minulla on pieni uutinen jonka kopioin Facebookista. Tämä on Mikkelin piispan Seppo Häkkisen kirjoittama kirjoitus. Häkkinen sanoo, pakanuus tekee paluuta maahamme. Mikkelin piispa Seppo Häkkisen mukaan kristillisyyttä ollaan ajamassa Suomessa ulos. Toisesta ovesta tulee kuitenkin sisään uushenkisyys. Sitten hän sanoo näin, hyvin ajankohtaisen tähän meidän kevääseen liittyvä asia. Virren veisaaminen, siis koskee myöskin tätä meidän jo joutui armas aika. Ruokarukous ja ylipäästä kristillisten kasvatuksesta johtuvat asiat kirvoittavat valituksia jatkuvasti viranomaisille. Sen sijaan vuorikristallin näkemisen lapsijooka sopivat hyvin. Hindulaisuus tai buddhalaisuus ei näytä haittaavan lainkaan. Risti seinällä on sopimaton mutta uushenkisyyteen liittyvä vuorikristalli sopii mainiosti, Häkkinen totesi. Hänen mukaansa keskustelussa esiintyy jatkuvasti mielipiteitä, joiden mukaan uskontokasvatus joutaa kokonaan pois niin vanhus varhaiskasvatuksesta kuin kouluopetuksestakin. Mutta sitten hän päättää tämän Facebookissa olleen kirjoituksen tällaiseen sanaan, rohkaisun sanaan. Nyt on rohkeasti kristittyjen puolustettava uskonnon vapauttamme, siis oikeuttamme oman uskonnon näkymiseen, harjoittamiseen myös julkisesti. Nyt on selkeästi asetettava pääpiste kristillisen kasvatuksen vahvistamiseen niin kodeissa kuin seurakunnassakin, Häkkinen totesi. Ja ystävät, tähän haluaisin vielä lisätä. Nyt on aika kristittyjen astua yhteiseen rukousrintamaan rajojemme ja erikoisesti itärajan puolesta. Yhtenä siskona, yhtenä veljenä, miehenä, naisena pyytää Jumalan suojelusta ja pyytää Jumalan varjelusta. Ja Jumala kuulee ja vastaa rukouksiin. Samoin meidän täytyy myöskin rohkeasti pitää uskomme esillä. Oikeutemme harjoittaa sitä uskoa, joka on meille tärkeää. Sitä uskoa, jonka olemme saaneet, joka on meidän sydämemme ja sisimpäämme iskostunut. Sen puolesta elää ja taistella. Me emme ainoastaan ole itse valona täällä maailmassa Jeesuksen opetuksen mukaan, vaan me myöskin sytyttelemme Herramme avulla uusia valoja tähän pimeään maailmaan. Tuhannet ja tuhannet ihmiset rajan takana Neuvostoliiton hajottuja saivat kuulla, Evankeliumin syttyivät, evankeliumin valosta. Ja joka kerran, kun joku valo syttyy pimeyteen, se aivan kuin syö sitä pimeyttä pois. Joka kerran, kun lamppu syttyy, valo lisääntyy. Mutta toisaalta, joka kerran, kun lamppu sammuu, pimeys lisääntyy. Jumala, auttakoon meitä kristittyjä, että me olisimme palavia. Kirkas evankeliumin valo loistaisi meidän kauttamme tässä pimeässä maailmassa. Ja yhä useampi ja useampi ihminen saisi syttyä jumalallisesta valosta, Jumalan sanan, pyhän hengen osallisuudesta loistamaan tässä maailmassa. Näkymättömissä maailmoissa siis tapahtuu asioita, ihmeellisiä asioita. Siellä käydään taistelua valkeuden ja pimeyden kesken. Jokainen sytytetty valo, kynttilä, lisää valoa Jokainen sammutettu valo lisää pimeyttä. Ne aivan kun pidättelevät toinen toistensa etenemistä. Aivan kuin Mooses siellä taistelussa. Kun vastustetaan Herran nimessä, joku pysäyttää asioiden etenemistä. Ja kun lopetetaan rukous tai siihen jotenkin meidän mielestä ole mahdollisuutta, niin pimeyden voimat ja vallat ja vihollinen astuu eteenpäin. Mutta me kiitämme Jumalaa siitä, että me voimme ryhdistyä Herramme avulla ja pyytää häneltä, että voisimme olla siinä palvelustehtävässä, johon Jumala on meidät kutsunut. Neuvostoliitossa menneinä aikoina pimeys, ateismi, kommunismi esti vuosikymmeniä evankeliumin valon etenemisen. Se vain esti. Yrityksiä oli, rukoustakin oli, mutta asia ei vaan edennyt. En tiedä, mitä näkymättömissä maailmoissa kaikki tapahtui, mutta eräänä päivänä kommunismin ateismin valta murtui vuosikymmenien rukouksien jälkeen ja evankeliumin valo eteni voimallisella tavalla ja merkillisellä tavalla. Ja saimme iloita siitä, miten Jumala oli vastannut meidän rukouksiimme. Ja vieläkin, ystävät, meillä on sama rukouksen tie, sama rukouksen mahdollisuus. Syttyä itse taivaallisista valosta, levittää tätä valoa, julistaa evankeliumia niin, että yhä enemmän ja enemmän ja enemmän ihmisiä tulee Jeesuksen Kristuksen yhteyteen, ja niin valo lisääntyy tässä pimeässä maailmassa. Ja kun Jumala tämän meille antaa, niin aina meidän on hyvä muistaa, kuinka kauan tämä vaikutus kaikkinensa kestää. Olin tuolla Helsingin saalemissa pitämässä sunnuntai aamusaarnaa. kun puheeni oli loppuosassa, osassa, niin puheen aikana eräs nainen kävelee käytävää myöten sinne etuosaan ja istuu pastorin viereen. Ja mä mietiskelin, että mikähän, mistähän tässä nyt on kysymys. Kesken mun puheen henkilö kävelee sieltä käyttävää myötä ja tulee siihen etupenkkiin istumaan pastorin viereen. Mutta sitten kun puheeni on päättynyt, tämä nainen tulee tänne Pulpetin taakse. Ilmeisesti oli käynyt pastorille kertomassa, että olen saanut herralta ilmestyksen tai asiaan koskevan jonkinlaisen tiedon ja hän haluaa välittää sen seurakunnalle. Nainen tulee seurakunnan eteen, noin tuhat ihmistä on paikan päällä, ja hän sanoo, että tuossa istuessani ja julistusta kuunnellessa minulle näytettiin näky. Suomen kansasta ja vähän laajemmin itään ja pikkasen länteen ja vähän pohjoismaita. Ja tämän kansakunnan ylle oli laskeutunut sellainen aivan kuin suuri pressu, sellainen kangas, joka esti valon, auringon valon tulemasta tämän kansakunnan ja kansakuntien keskuuteen. Ja siellä oli hämärää, siellä oli pimeää. Mutta kun hän oli tuskastuneena tästä tilanteesta, niin sinne sun tänne rupes syttymään tai tulemaan pieniä reikiä. Yksi reikä, kaksi reikää ja useita reikiä ja jokaisesta reijästä aina tuli valoa. Ja mitä enemmän näitä reikiä syntyi siihen pimeään kankaaseen ja pressuun, sitä enemmän pimeys haihtui ja sitä enemmän valoa tuli näiden kansakuntien ylle, sinne missä ihmiset elävät. Ja sitten hän rupesi mielenkiinnolla tarkemmin katsomaan, Niitä pieniä reikiä. Ja sitten hän sanoi, huomasin merkittävästi, että jokainen reikä oli ihmisen kasvonmuotoinen. Jokainen reikä, josta tuli valoa, oli ihmisen kasvon muotoinen. Ja silloin kuulin Herran sanan, minulla ei ole ketään muuta tässä maailmassa tätä valoa välittämässä, kun minuun uskovat Jeesuksen seura. Juuri kun Jeesus sanoi, te olette maailman valo ja valkeus. Älköön kukaan teistä ystävät täällä, tässä kaupungissa, lähiympäristössä täällä olevat ystävät, koskaan aliarvioiko omaa asemaanne tai tehtävänne siinä, mihin Jumala on teidät kutsunut. Jeesus ei sanonut, että te puhutte valosta tai te opetatte valosta, tai te analysoitte valoa ja sen mahdollisuuksia, eivän sanoi, te olette, te olette. Ja ystävät, niin kauan aikaa, kun te olette täällä maan päällä, niin te olette Kristuksen valona ja suolana. Joskus meillä kristityllä on valtava kaipaus kotiin Herran luokse, ja pitäkää kiinni tästä kaipauksesta. Mutta minä voin teille Herran palvelijana sanoa, että toistaiseksi, meidän kaikkien kutsumus on olla tässä maailmassa. Vai onko joku teistä jo kutsuttu paratiisiin, taivaaseen? Ei ole yhtään vielä. Herra pitää meitä täällä niin kauan aikaa, kun hän tarvitsee meitä, kun meillä on tehtävä. Ja me olemme omalta osaltamme lähteneet liikkeelle kertoaksemme, että Jumala tarvitsee tänään kristittyjä. Jumala tarvitsee rajaseudulla, näillä alueilla ihmisiä jotka palvelevat häntä, liittyvät rukousrintamaan ja taistelevat voittoon Jumalan tahdon ja suunnitelman mukaisesti. Ja ystävät, saanko pyytää teitä nyt kanssani nousemaan yhteiseen rukoukseen? Ja johdan tässä nyt rukoukseen ihan tässä vaiheessa, kun rukousta täällä herättelemme, niin presidentti Kyösti Kallion rukouksesta, rukouksen kansamme puolesta. Ja yhdytään tähän rukoukseen. Tässä on Kyösti Kallion rukous silloin, kun Suomella oli vaikeata. Ja se kuuluu näin. Taivaallinen isämme, katso armossasi kansamme puoleen. Sinä olet luonnut sen ja rakastat sitä. Sinä näet, että se on mitä suurimmassa vaarassa. Siksi rukoilemme sinua, Herra, auta meitä hädässämme. Äläkä anna meidän hukkua. Lahjoita kääntymys synnyn ja laittomuuden tieltä, jotka johtavat kansamme tuhoon. Herra, armahda meitä. Herra Jeesus Kristus, ilman sinua olemme voimattomia, hävittäviä voimia vastaan, jotka tulivat kansamme yli ja myrkyttivät sen. Siksi me kerskaamme sinun voitostasi, pahuuden henkiolentoja vastaan, joiden vaikutukset ovat joka päivä sanoin ja kuvin julkisuudessa nähtävissä. Herra, sinä olet Kolkatan ristillä voittanut pimeyden vallat. Niiden täytyy väistyä myös tänään, koska ylistämme sinun nimeäsi niiden ylitse. Tähän me uskomme, sillä sinä voit myös meidän aikanamme varjella ihmiset saatanalliselta eksytykseltä. Herra, armahda meitä. Auta meitä pyhän henkesi kautta ryhtymään omassa elämässämme taisteluun syntiä vastaan ja olemaan kestäviä loppuun asti. Tee meidät kansamme keskellä merkiksi sinun vapauttavasta armostasi. Täytä meidät niin sinun rakkaudellasi, että me tulemme kuuliaisiksi sinun käskyillesi. Rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme. Herra Jeesus Kristus, kaiken voimme sinun kauttasi, siihen me uskomme. Armahda meitä, presidentti Kyösti Kalli. Presidentti Kyösti Kallion rukous on meille suomalaisille hyvin tuttu ja viimeisinä päivinä näinä aikoina sen silloin tällöin myöskin kuulee, koska se on merkittävä ja hyvin ajankohtainen rukous. On siis olemassa suuria historiallisesti merkittäviä rukouksia. Yksi niistä on tämä Kyösti Kallion rukous. Mutta vielä suurempi ja merkittävämpi rukous koko maailman historian ja Jumalan seurakunnan kannalta on tämä Jeesuksen niin sanottu ylimmäispapillinen rukous, joka on siis kirjoitettuna Johanneksen evankeliumin 17. lukuun. Ja tässä 17. luvun jakeessa 20 Jeesus esittää hyvin voimakkaan profetaalisen sanan. Kun hän on kertonut opetuslapsille siitä, että hän lähtee ja opetuslapset jäävät, ja hän kertoilee, että en minä rukoile, isä, ottaisit heidät pois maailmasta – vaan että sinä varjelisit heidät pahasta. Se oli se Jeesuksen rukous ja toivomus. Mutta sitten hän sanoo, ja 20 tuon profetaalisen sanan, ja se on tämä. Mutta en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Siis Jeesus oli täysin vakuuttunut ja varma sen suhteen, että kun opetuslapset lähtevät liikkeelle ja julistavat evankeliumia, niin kuulijat ottavat heidän sanansa vastaan. Siis ei ollut pienintäkään epäilystä siitä, etteikö Jumalan sana kanna hedelmää, sillä Jumalan sana, evankeliumin sana, se on luotu menestymään. Ja Raamattu sanoi, että Jumalan sana ei tyhjennä palaja, vaan se tekee sen tehtävän, mitä varten se on lähetetty. Ja Jumalan sanahan on lähetetty sitä varten, sana, jota me julistamme, että ihmiset ottaisivat sana vastaan ja avaisivat sydämensä evankelimille ja sen päähenkilölle Jeesukselle Kristukselle. Ja Jeesus oli niin varma tässä puheessa, että nyt hän jo etukäteen rukoilee, vaikka evankelimismatkoja ei ollut tehty, vielä opetuslapset eivät olleet lähteneet pysyvästi liikkeelle evankelimin julistustehtävään, niin Jeesus jo rukoilee heidän työnsä hedelmien puolesta. Ja minusta ystävät, tässä on jotain sellaista rohkaisevaa uskon otetta. Me saamme olla täysin varmoja siitä, että kun mekin lähdemme liikkeelle, olemme maailman suolana, olemme maailman valona tässä pimenevässä ja suolattomassa happa ja tällaisessa pilaantuneessa maailmassa, niin Herra Jeesus Kristus rukoilee näiden ihmisten puolesta, jotka kuulevat sen sanan jota me julistamme. Ja hän tietää, että nämä ihmiset ottavat tämän sanan vastaan ja uskovat Jeesukseen, Kristukseen. Joten tämä rohkaiskoo meitä sellaisenakin aikoina, jolloin tuntuu, että että työmme on vaikeaa tai jotenkin, että työ ei kanna tulosta eikä hedelmää, niin se kantaa sittenkin, koska Jeesus on sen näin selvästi ilmaissut tässä raamatun kohdassa sana kantaa tulosta. On sitten varmaankin vaikea olla evankeliumin julistustyössä ja tehtävässä, jos ei itsekään usko, että työ, jota teen, sana, jota julistan, niin se ei kantaisi tulosta. Sinä olet Jeesuksen todistaja. Sinä olet tuo evankeliumin valo, tuo maailman valo, koska Kristus elää ja asuu sinussa. Pelkkä sinun läsnäolosi tuo jo valoa tähän pimeään maailmaan. Ja sinun todistuksesi tähden ihmiset uskovat Jeesukseen Kristukseen. Ja on valtava asia, että sinä voisit asennoitua näin, että todellakin se elämä, jota sydämessäni ja sisimmässäni kannan, ja se sanoma, jonka ihmisille kerron, se kantaa tulosta. Siinä on sitä valoa, siinä on sitä voimaa, siinä on sitä evankelymin vapauttavaa sanomaa Jeesuksesta Kristuksesta. Tämä maailma, jossa me nyt elämme, tarvitsee aivan tavallisia, aitoja ja rehellisiä Jeesuksen todistajia. Useinhan tilanne on näin, että ihmiset kohtaavat ensin jonkun uudesti syntyneen Jeesuksen seuraajan ja vasta sitten Jeesukseen. Toki Jeesuksen päivinä useat ihmiset kohtasivat suoraan Jeesukseen, mutta kun Jeesus on nyt siellä taivaassa, hän on lähettänyt pyhän henkensä tänne maan päälle ja pyhä henki asuu meissä. Niin meidän ajassamme ja meidän, maailmassa maailmassamme useammat ihmiset kohtaavat ensin jonkun uskovaisen. Ja jos se kohtaaminen on merkittävä, niin siinä pääsee toteutumaan Jumalan tahto, niin useat heistä sen jälkeen kohtaavat myös Jeesuksen niiden sanojen kautta, jota me julistamme, ja sen evankeliumin kautta, jota me esillä pidämme. Siis Jumala etsii aivan tavallisia, rehellisiä ihmisiä, joiden kautta hän voisi ilmaista itsensä. Kun Jeesus on tässä opetuslasten kanssa viimeistä päivää yhdessä ja hän näitä monia asioita tuo esiin, muun muassa tämän ylimmäispapillisen rukouksen, jonka niin kuin ympärillä olemme tässä pienen hetken viettäneet. Mutta ennen sitä Johanneksen evankeliumin 14. luku ja jakeessa neljä, niin siinä Jeesus kertoo, mihin hän on menossa. Ja hän oikein lohduttaa opetuslapsiaan ja sanoo näin tuon 14. luvun alussa, älköön teidän sydämenne, olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos se ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja mihin minä menen? Tien sinne te tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet. Kuinka sitten tietäisimme tien? Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Tässä opetuslaisten joukossa oli veljemme Tuomas. Ja Tuomaksestahan on annettu sellainen kuva, että hän on semmoinen epäilevä Tuomas. Ja usein käytetään ilmaisua, että älä ole tällainen epäilevä Tuomas. Toki Tuomas oli vähän epäilevä mies, mutta tässä kohden tulee esiin se, että Tuomas oli äärettömän rehellinen mies. Kun Jeesus sanoi, että tien sinne, te tiedätte. Niin Tuomas sanoi, että Herra, emme me tiedä. Emme me tiedä, minne sinä olet menossa. Ystävät, tilanne maailman kohdalla on vähän samanlainen. Ei ympärillämme oleva maailma tiedä, tietä taivaaseen. Onneksi, ja se on meidän tehtävämme kertoa se heille, onneksi Tuomas oli tässä rehellinen. Entä jos Tuomas olisi ollut vaiti tai hiljaa tai nyökytellyt päätään niin kuin muut kivelet, että daa daa herra, niin on kirkasta kuin aamun koitto. Tiedämme mistä olet tullut, tiedämme mitä teit, tiedämme minne olet menossa, niin olisimmeko koskaan saaneet tällaista vastausta, joka tulee rehellisen miehen kyselyn kautta? Periaatteessa tietysti tuomaksinkin olisi pitänyt tietää, mihin Jeesus on menossa, Kyllähän siitä varmasti puhetta oli ollut useammankin kerran tuon kolmenvuotisen jakson aikana, jonka opetuslapset olivat Jeesuksen kanssa. Mutta kun ei tiedä, niin ei tiedä. Ja kun on rehellinen, niin on rehellinen. Ja sanoi Herra, me emme tiedä. Ja silloin Jeesus sanoo, yhdet uuden testamentin merkittävimmät sanat. Minä olen tie, totuus ja elämä. Eikä kukaan voi tulla isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Voisiko kukaan meistä kuvitella tai ajatella uutta testamenttia ilman näitä sanoja? Mutta toisaalta, olisimmeko kuulleet näitä sanoja, ellei Tuomas olisi ollut rehellinen ja sanonut Herralle, emme tiedä minne olet menossa? Ja Tuomaksen rehelliseen epäilyyn tulee uuden testamentin yhdet merkittävimmät sanat, Jeesuksen sanomana. Me tiedämme evankeliumin julistajin, että tuhannet ja tuhannet sananpalvelijat, julistajat, Kristuksen todistajat ovat kautta seurakunnan historian käyttäneet näitä sanoja ohjatakseen ihmisiä sisälle taivastevaltakuntaan. Jeesuksen sanoja, minä olen tie, totuus ja elämä, ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Tämä oikeastaan osoittaa meille hyvin vahvasti sen, että meidän kannattaa olla rehellisiä ja meidän pitää olla rehellisiä, koska Raamattu sanoo, että Jumala etsii totuutta salatuimpaan saakka. Ystäväni, haluaisin niin kuin rohkaista sinua ja vahvistaa sinua sinun uskossasi ja sinun elämäsi tilanteessa. Ei sinun tarvitse olla yhtään sen suurempi uskon sankari, mitä sinä todellisuudessa olet. Jos sinun uskosi horjuu, niin kerro se Herralle. Se vain sitten yksinkertaisesti horjuu. Jos sinulla on epäilyjä tiettyjen asioiden suhteen ja koet olevasi vähäuskoinen ja, ja tuntuu, että ei oikein ole uskoa näissäkään elämän tietyissä asioissa ja tilanteissa, niin ei sinun tarvitse kuvitella olevasi suuri uskon sankari. Jos sinä olet sairas, ei sinun tarvitse kuvitella olevasi terve. Jos sinä olet masentunut ja allapäin, niin ei sinun tarvitse esittää, että olen niin, niin iloinen ihminen. Jeesus Kristus antaa arvoa sinun rehellisyydellesi. Katso, rehellisyyttä Herra tahtoo. Ja sinä saat olla rehellinen Herran edessä. Minusta, ystävät, tämä antaa sellaisen vapauden, sellaisen pelastuksen, ilon ja riemun. Saan olla sellainen Herran edessä, kun olen. Rehellinen ja Jumala ymmärtää elämäntilanteet. Mutta Herra haluaa auttaa sinua näissä elämäntilanteissa, näissä hetkissä, joita me elämme tällä hetkellä. Siksi Jeesus tuossa ylimmäispapillisessa puheessa ja viimeisessä jäähyväispäivässä, hän antaa heille opetuslapsille valtavan lupauksen pyhästä hengestä. Ja kertoo, että kun hän menee taivaaseen, niin, niin minä lähetän teille pyhän hengen. Ja Jeesus osoittaa opetuslapsille ja sanoo aika rohkaisevan ja voimakkaakin sanan, että minä sanon teille totuuden. Teille on hyväksi, että minä menen pois. Ellei minä mene, niin pyhä ei tule. Ja sitten hän jatkaa ja sanoo, että ja minä olen rukoileva isää ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti kaikkisesti totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä. Mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva. Ajattele, tällaisen lahjan Jeesus Kristus lupasi ja hän lähetti pyhän henkensä. Ja kun pyhä henki tuli, niin hän on Jeesuksen lahjojen välittäjä. Ja hän myöskin välittää näitä hengenlahjoja, ja näitä hengellisiä, pyhän hengen antamia lahjoja, joita me todella tarvitsemme tässä ajassa, jossa me olemme. Ja Paavali jatkaa samalla linjallaan oikein rohkaisemalla rohkaisee meitä kristittyjä korintolaiskirjeessä anomaan runsaasti armolahjoja ja niin kuin pyrkimään olemaan osallisia niistä lahjoista, joita pyhä henki haluaa antaa ei pyhähenki tullut ilman lahjoja, vaan hän tuli runsaiden lahjojen kanssa. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 14. luku ja yksi sanoi näin. Tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin profetoimisen lahjaa. Ja sitten hän sanoi jakeessa 12. Samoin tekin, koska tavoittelette henkilahjoja, niin pyrkikää seurakunnan rakennukseksi saamaan niitä runsaasti. Sen tähden rukoilkoon se, joka kielillä puhuu, että hän taitaisi selittää ja niin edelleen tulee sitten tätä raamatun opetusta. Ystävät, me olemme täysin vakuuttuneita siitä, että me tarvitsemme Jumalan meille antamia armolahjoja. Minkälainen seurakunta, joka on Jumalan seurakunta, ei pärjää eikä tule toimeen ilman hengellisiä lahjoja. Ja toisaalta ajatellen meitä kristittyjä tässä ajassa, jossa me olemme ja jossa me elämme, muuttuvassa maailmassa ja monien uhkien ja, ja monenlaisten pelkojen ja kyselyjen keskellä. Mitä me tarvitsemme? Muun muassa nä, tätä raamatun lahjaa, jossa sanotaan, kun te tavoittelette henkilöä ja pyrkikää seurakunnan rakennukseksi saamaan niitä runsaasti. Me tarvitsemme profetaalista henkeä. Me tarvitsemme profetaalisia lahjoja. Me tarvitsemme sellaista tietoa, jota tulee tuolta Jumalan viisauden maailmoista, pyhän hengen kautta. Ja pyhä henki haluaa lahjojensa kautta jakaa meille tätä evankeliumin viisautta ja evankeliumin rohkeutta. Täyttykää hengellä. On niitä raamatun kehoituksia meille. Siellä on sanottuna Efesolaiskirjeen viides luku ja 18. Kehoitus täyttymään hengellä. Ja hengellä täytetyt ihmiset ovat kuuliaisia ja kykeneviä kuulemaan pyhän hengen ääntä. Ja pyhä henki haluaa jatkuvasti antaa meille ja jakaa näitä lahjoja, voidaksemme välittää evankeliumi viisautta ja sitä pyhän hengen rohkaisun sanaa, jota meidän aikamme tarvitsee. Meillähän on tiettyä sellaista epävarmuutta tässä ajassa, jossa me elämme ja, ja, mielissämme ajattelemme monta kertaa, että miten me selviämme näistä asioista, miten me pärjäämme ja, ja tulee vähän niin semmoinen hiljaisen hissuttelun olo ja vähän niin kuin vetäytyväkin ja epävarma olo, mutta Paavali haluaa rohkaista meitä, muun muassa Paavalin ensimmäinen kirja Tessalonikkalaisille sen viides jae, hän sanoi näin, että tietäen veljet – te Jumalan rakastetut, teidän valitsemisenne ja neljä. Sitten tulee viisi. Että meidän evankeliumimme tuli teidän tykönne, ei ainoastaan sanana, vaan myös voimana ja pyhässä hengessä suurella varmuudella, niin kuin tiedätte. Siis evankeliumi haluaa tulla meidän luoksemme suurella varmuudella, niin kuin se tuli Tessalonikan seurakunnan keskuuteen. Ystävät, evankeliumin sanoma Jeesuksesta, Kristuksesta, niin se ei ole mikään epävarma asia. Sellainen asia, jota pitää niin kuin aina epäillä ja aina kysellä sen luotettavuuden perään, vaan Paavali opettaa selvästi, että jos jotain varmaa on, niin varma on tämä sana ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen. Ja kun evankeliumi tuli tessalonikkalaisten elämään ja heidän elämäntilanteisiinsa. Se tuli suurella varmuudella, se tuli suurella voimalla pyhässä hengessä. Ja Jeesuskin antoi lupauksen täällä maan päällä ollessaan, muun muassa Luukkaan evankeliumin viidennessä luvussa, näkessä 49, hän sanoo, ja katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut, mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päälle ne puetaan voimakorkeudesta. Me puhumme pyhän hengen voimasta. Ja ystävät, se on totta. Pyhä henki on voimakas, pyhä henki on väkevä ja pyhä henki edustaa täällä maan päällä meidän kauttamme täysin voimin ja täysin valtuuksin meidän Herraamme Jeesusta Kristusta. Kirkastaa häntä, hänen nimeänsä ja muistuttaa meitä siitä, mitä Jeesus Kristus on opettanut täällä maan päällä ollessaan. Ja pyhä henki muistuttaa meille raamatun kokonaisilmoituksesta. Vielä tästä pyhän hengen lupauksestahan Jeesus sanoi itse Luukkaan evankeliumin 11 lukuja rohkaisee niin kuin ihmisiä, ettei kukaan pelkäisi sitä olisi peloissaan, että mitä tapahtuu, jos Jumala täyttää minut hengellänsä ja voimallansa. Jeesus ottaa tällaisen vertauksen. Hän on ensin sanonut jakessa 10, siis 11 luku Luukkaan ja 10. Sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Kuka teistä on se isä, joka poikansa häneltä pyytäessä kalaa antaa hänelle kalan käärmeen? Taikka joka hänen pyytäessään munaa antaa hänelle skorpionin? Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsille ne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Huomaatko, että Jeesuksen opetus ja Paavalin opetus olivat aivan yhdenmukaisia sen suhteen, että meidän pitää anoa pyhää henkeä, meidän pitää anoa näitä taivaallisia lahjoja omaan elämäämme ja palvelustehtäväämme. Ne on lahjoja, jotka annetaan armosta, mutta ne on lahjoja, joita Jumalan sana kehoittaa meitä anomaan itsellemme, voidaksemme saada näitä lahjoja, ja näin rakentaa lähimmäisiämme, rakentaa omaa itseämme näillä lahjoilla, joita Jumala haluaa meille antaa. Haluaisin ihan tässä puheen loppuosaan niin kuin heittää tällaisen kysymyksen meille kaikille ajateltavaksi. Jos Jeesus piti pyhän hengen osallisuutta näin tärkeänä, ja hänet oli voideltu tehtävää jos apostoli Paavali yhä uudelleen ja uudelleen kehoittaa meitä anomaan ja pyrkimään ja saamaan runsaasti armolahjoja, niin kuinka me voisimme ajatella, että tässä ajassa, vaikeassa lopun ajassa, jolloin maailman pahuus lisääntyy lisääntymistä ja kasvaa kasvamistaan, niin tässä ajassa me voisimme pärjätä ilman taivaallisia lahjoja. Tuskin pärjää. Emme pärjää. Siksi rohkaisun sana on se, anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, pyrkikää saamaan runsaasti armolahjoja ja Jumala on voimallinen antamaan näitä lahjoja teille. Ystävät, siellä missä olette, tämän äänen kuuluvilla. Sillä Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja Herra ei kutsumustaan ja armolahjojaan kadu runsasta runsasta. Jumalan siunausta teille.